Dodi, nyt mun on pakko ottaa video täältä ja mä olen jossakin uimarannalla, ties missä, ihan skutsissa, nyt mä en tiedä missä mä oon. Tässä on joku uimaranta, hiekkapohja. Oikein kun on hiekkapohja, nyt ollaan jossakin Tampereen, jossakin missähän sitten, tai hatan päällä jossakin missä nyt lie, uimaranta. Täällä ollaan uimarannan suunnalla, katsellaan tässä. Aika viileetä on vesi. Jos sitä olisi ollut vaikka uimahousu, uimavehkeet mukana, niin ehkä olisi saattanut pulahtaa järveen ja tällaista. Niin meitsi ottaa täältä vielä valokuvaa tästä näkymistä. Ja ei tässä sen kummempaa. Täällä jossain Huitsin Nevarassa ollaan. Ja täällä vielä pyöritään munamankeri kiirettimeen. Tänne mä lähden takaisinpäin pyörähtämään. Mä pääsin kotiinkin tästä. Kun ei tiedä missä mä jätin tällainen uimarantaan pakko ottaa videolle tässä. Tossa leikataan nurmikkoa vielä. Koneet pauhaa ja meitsi se täällä porskuttaa ja menee näin maanantaina eteenpäin. Ja saadaan teillekin tällaista jännää videoa teille aikaiseksi, että kun meidät siinä polkupyörä kiirettää. Näin se lähti maanantai pyöräilyt sitten. Tulikin tässä tämmönen ihmeellinen polkupyöräilyt päivä sitten taas maanantaista. Huomenna sitten ei pyörälläkään, että huomenna vähän muuta juttua, vaikka on vapaa-päivä, niin silloin ei pyörälläkään vähän muuta juttua. Tai huomenna tiistaina, tänään vähän on pyöräilty, kun ei ole muutakaan tekemistä, kun voi pyöräillä, kun ei ole muuta. Ja tällaista. Mitäs muuta? Mä lähden kohta tekemään sitä makaronilaatikkoa ja tiskaamaan ja saadaan tiskit pois, kun tehdään makaronilaatikkoa. Tiskataan ensiksi ja ruvetaan tekemään makaronilaatikkoa. Ei mulla sen kummempaa. Näin täällä hiekkakentällä jossakin, missä lienee. Jos joku tunnistaa paikan, niin sitten tunnistaa paikan, mutta meitsi ei tiedä missä ollaan. Ja mä jatkan tästä matkaa kotiopäin ja pitää ottaa muutama valokuva vielä napata tästä muistoksi. Niin ei tässä sen ihmeempää. Kun kamerat on kerta mukana, niin rätkitään sitä kuvia ja siellä on vielä ne eilisetkin kuvat. Kun kävelin kävelemässä, niin onkin jo vielä kamerassa, mutta sitten mahtuu. Kyllä kamera on mahtunut. Näin onhan mulla siinä 16 gigan muistokorttinin kuvia, sinne mahtuu mukavasti. Ei sen ihmeempää. Katsellaan ja ihmetellään missä sitä ollaan. Nyt niitä valokuvia. Hei hei ja näihin kuviin tunnelmiin. Täältä tähän. Hei hei.